Tervetuloa kotikokkiohjelman pariin. Tänään me tullaan valmistamaan Koskisalmen saslikkejä. Jos ulkona tuulee, sataa vettä, räntää tai lunta ja pakkanen paukkuu, niin saslikkejä voi aivan helposti valmistaa kotonakin. Tätä varten tarvitaan, että talossa olisi takka. Jotta hiilet olisivat tasaisia ja voimakkaita polttopuina, on hyvä käyttää esimerkiksi koivuhalkoja. Sitten saslikit valmistautuvat nopeasti ja kunnolla. Ja sillä aikaa, kunnes takassa palaa tuli, me lähdetään valmistamaan kastiketta. Ja nyt pannaan takkaan suoja, ettei hiilet lentäisi lattialle. Tämä kastike on aivan yksinkertainen. Sain tämän kastikkeen reseptin kaveriltani Arkadi Allu Sorveri Tokarivilta, joka on hyvä kokki. Ja tätä kastiketta varten me tarvitaan smetanaa, valkosipulia, suolaa ja sitten pippuria. Valmistetaan sitä aivan helposti ja nopeasti. Otetaan pari valkosipulia ja otetaan kuoret pois. Valkosipulin voi pilkkoakin tähän, mutta minä käytän parempi tällaista paine- tai painolaitetta. Sitten valkosipuli on tasaisempi ja se antaa makua ja enemmän mehua. Maun mukaan voi käyttää enemmänkin valkosipulia, mutta luulen, että tänne riittää kahtakin. Tai muuten tulee liian väkevä kastike. Muuten, jos puhua näistä saslikeista, niin olen käyttänyt kanan lihaa, koska se on helpompi valmistaa ja saslikit valmistuvat juuri kanan lihasta nopeasti. Toisaalta liha, kanan liha on hienompi mitä sian liha tai pässin liha. Ja sanotaan näin, että jos ihmisillä on joitakin ongelmia hampaiden kanssa, niin tällaisia saslikkejä on helpompi syödä. Joskus muutama vuosi sitten talvella oli niin suuri halu syödä saslikkejä juuri uuden vuoden aattona, niin että kävin kaupassa ostamassa kanaa, sitten olen pilkannut tätä lihaa, pannut sinne kastiketta ja tehnyt ensimmäistä kertaa saslikkejä takassa. Ja ne olivat todella hyviä. Nyt lisättiin kastikkeeseen suolaa ja mustapippuria. Varmasti kylmällä säällä se tekee hyvän vaikutuksen. Nyt sekoitetaan tämä kaikki kunnolla. Ja mitä varten minä teen tätä kastikettä? Saslikit ja smetana varmasti eivät ole paras vaihtoehto. Siinä käytetään ketchupia, mutta ketchupin sijaan käytän tomaatteja, joiden päälle tätä kastiketta laitetaankin. Ja nyt otetaan tomaatit ja leikataan ne, tehdään hiukan paksumpi palat. Laitetaan tomaatit lautaselle. Voi kyllä koristaa niitä esimerkiksi tuoreella vihreällä sipulilla, mutta se on maun mukaan. Minä en halua kuin lisätä sipulia tänne, parempi, että kastike olisi tomaattien päällä. Tarvittaessa jokainen mies voi valmistaa jotakin muonaa lomalla tai vapaapäivinä. Joskus jotakin laitan. Lempi ruokani on ahvenfoljussa. Sitä varten tarvitaan muutama hyvä kunnon ahven, sitten sitruuna, hiukan majoneesia ja hyvä uuni. Nyt kastike on valmis, tomaatit pilkottu ja on koittanut aika käydä tarkistamassa takkaa, ovatko hiilet jo valmiita, koska nyt alkaa tärkein tämän ruoan vaihe, pitää valmistaa saslikit. Ja noin 5-10 minuutin päästä sitten voi istua pöytäänkin. Laitetaan nämä lihapalat piikeille. Olen eilisenä iltana laittanut kanan lihaan sellaista ketchup-kastiketta ja sipulia. Varmasti liha on jo aivan valmista,
että nyt kohta viedään nämä lihapalat toiseen huoneeseen ja pistetään takkaan. Ja kuten olen jo sanonut, noin 50 minuutin päästä shashlikit ovat jo valmiita. Yleensä olen lapsuudestani alkaen pitänyt ruoan valmistamisesta. Siis oli ainakin sellaisia vaiheita. Pikkupoikana juoksentelin täällä ja kun tuli nälkä, palasin kotiin ja valmistin jotakin salaattia kananmunista tai sitten nokkosista. En tiedä, olivatko nämä salaatit kovin maukkaita, mutta itse olen syönyt niitä mielelläni. Silloin kun kameramiehemme tuo tänne metson, niin valmistamme sitten sen täällä. Se on sinun tehtäväsi, Vladimir Slavievich. Joo. Hiilet onnistuivat. Takasta tulee kovaa lämpöä ja shashlikkia on jatkuvasti pyöritettävä, mutta koska takasta tulee niin kova lämpö, niin on pakko pyörittää liha rukkasissa, muuten sormetkin palaa. Toivottavasti olemme ehtineet paistaa kaikki lihapalaset. Toisaalta toista kertaa ei kannattaisi lämmittää takkaa, muuten se yli lämpenee. Tuli sytytettiin takkaan noin 1,5 tuntia sitten. Ja nyt shashlikit ovat valmiita. Ne todella valmistuivat noin 5–10 minuutissa. Paitsi shashlikkeja, paistin myös jonkin verran sipulia, joka oli samassa vadissa shashlikkien kanssa. Ja nyt on pantava tätä kastiketta tomaattien päälle. Ja aivan pian sitten voi tulla maistamaan, mitä tästä kaikesta tuli. Jos sääolosuhteet eivät mahdollista valmistamaan shashlikkia ulkona, niin yrittäkää valmistamaan niitä kotona. Jos on takka, jos on halkopuita, jos on lihaa, ketchupia ja jotakin muuta. Ja varmasti tulos ilahduttaa teitä itseännekin. Kotikokki-ohjelma kävi tällä kertaa Koskisalmen kylässä ja terkkoja täältä. Hyvää ruokahalua ja terveellistä ruokaa teille kaikille. Hei hei!